Aapiskukkorallissa autoaan telonnut Ilkka Kiviniemi tekee tempun uudestaan ja osuu puuhun. Matka ei kuitenkaan katkea, vaan huimia aikoja poika pistää pöytään. Ja Mika Myllyvirta katsoo maailmaa ylösalaisin. Seuraavaksi paikalle saapuu Esa Kemppainen VV Golfilla ja heittää auton selälleen. Pekka Rainti todistaa, että aina ei tarvita vauhtia miljoonaa, kun auto saadaan nurin. Ja pois sieltä. Juuri kun Tiitta oli saanut edellisen junioreiden SM-osakilpailun jälkeen katon uusittua, nyt meni koko nokka uusittavaksi. Samoihin remontteihin joutuu Marko Mänty. Seuraavana Markus Saarinen päättää tarjota eskortin peräpuille, koska se on kuulemma halvempi remonteerata. Kun paikalle saapuu pahaa aavistamattomana Joni Ruohonen VV 1300 Oettingerillansa, eli historic-luokan autolla. Pakoputket varmasti menevät siinä pojalla tukkoon, mutta matka jatkuu kuitenkin vielä tästä paikasta eteenpäin. Mutta katsokaa, kuinka patarauto Volvo kestää. Vain pieniä pintaklommoja ja matka jatkuu. Ei siellä varmaan mehuja. Kaikki on kunnossa. Kartturi äkki pois. Ja mikä kiire tulla pois. Vaan sivuuta. No niin. On siellä varoitus. Rauhoittavaa. Tässä 32 numerolla tulee sitten ilmeisestikin takapainoisilla jarruilla varustetulla eskortilla Kai Vihavainen ja lyhentää peräkonttia sitten muutamalla 10 sentillä ja bensankärry sisälle on valtaisa. Ja voiko tämän tarkemmin enää tätä paikkaa ottaa? Sitten kakkoserikoiskokeen erittäin nopeaan vasuriin aivan erikoiskokeen lähtöpäässä ja tässä pyöräyttelee eskorttiansa sitten Jyrki Myllyaho. Markku Heinonen tulee paikalle sitten ainakin miljoonaa liian kovaa ja vetäisee pitkälle ulos. Päivi Lagerström sortuu tässä paikassa ensimmäisenä pojan puolelle. Varsin mitättömän näköinen ulosajo on kuitenkin vaarallisempi kuin miltä se äkkikatsomaltaan näytti. Jos katsotte tuota ulosajoa tarkasti hidastettuna, huomaatte, että Päiviltä irtoaa kypärä päästä tuonne kartturin syliin ja näin on sitten sairaalamatka edessä. Onneksi mitään vakavaa ei kuitenkaan sattunut, niska siinä venähti ja pää kolahti rattiin sen verran, että hieman pintanaarmuja tuli. Nikkilä pyörittelee autoa kivien ja kantojen ylitse, mutta kömpii autosta.
Seuraavana paikkaan sortuu Kimmo Jalava ja jälleen on kärjessä enemmän tilaa. Seuraavaksi eskorttinsa pyöräyttää Veini Pirttilahti. Ari-Pekka Koski näyttää, kuinka paikka vedetään täyttä läpi, kun ei kosketa jarrua. Hetkellinenkin jarrun polkaisu kostautuu kaatona, kuten tässä Juha Kormilaisella. Keskeyttäneen laulukuoroon kirjattiin tässä kaatava Jorma Rissanen. Ja kun Rissasen hylky saatiin alta pois, oli seuraavana kaatovuorossa Timo Viskari, joka liittyi samaan keskeyttäneen laulukuoroon. Mutta Heikki Lappalainen tulee ylikovaa ja sukeltaa pitkälle viljapeltoon. Pitää auton kuitenkin pystyssä, mutta eksyy viljapellossa paasti sitten ojaan ja rikkoo autonsa siinä kohtaa. Ja näin heitti sitten Amalin askonansa ympäri Petri Kuokkanen ja joutui keskeyttämään myöskin. Älkää aukasko! Eikä nyt varoittaa siitä! Muiteeksiä. Älä aukas ennen kuin on pullo! Marko Mikkola oli lähellä pelastautua jatkoon, mutta auto menee valitettavasti kyljellensä, vaikka matka sitten jatkuukin. Tuu pois vaan! Tuu pois vaan! Ilmavimmat voltit heitti Esa Heikkilä. Ei se pala kuin hetki. Ei se pala kuin hetki. Ei siinä ole mitään hätää. Tätä niskalenkkikampitusta lukuun ottamatta homma otettiin varsin rauhallisesti, vaikka tilanne näytti hurjalta paikan päällä. Jorkin paha. Ei se kertaa. Meno jatkuu Jarmo Murtomäen esittämänä.
Melko ilomappi tulee, saatana. Nyt saa nauraa, kun itellä käy sit samalla tavalla. Mikä semmoinen keltaista eskorttia? Niin joku se vie. Onks se sit toi pello, toi jotenkin väri toi tuolla? Vetää oikein. Ja vetää tuon väriin. Mulla tulee ehkä tehdään tuolla. Varoitus pois! Hyvin samantapaiset kuviot esittää Heikki Peltomäki. Kimmo Kulmalalla ei ole mitään tehtävissä. Varsin kova tälli vastapenkkaan aiheuttaa sitten ambulanssitauon. Etupeltia työ! Ei kun työtä eteenpäin! Minkä takia? No minkä takia, kun se maahan Otetaan sitä vähän! kun sen kun nostamme siitä, kun se maahasta tulee. Perätielle pelkästään! Tiina Sievinen tulee hieman ylikova tähän kuvauspisteeseemme liukkaaseen tiukkaan oikeaan ja heittää auton villisti nurin kohti pylvästä. Hommasta selvitään kuitenkin pelkällä kuttaperkkapaikkauksilla. Janne Kinanen sen sijaan pelastaa paikan varsin mahtavasti. Tuosta olisi heikompihermoinen kaatanut autonsa jo vuoren varmasti, mutta näin hienosti siinä kuitenkin hommasta selvittiin. Tehdään pieni pihakierros ja palataan takaisin paanalle. Jyrki Petäjä puolestaan kaataa. Muuten siisti kaato, mutta lasit lähtivät rikki. Ja sitten vähintään 2 miljoonaa liian kovaa paikalle saapui Juha Koivusaari ja auto jää killumaan katollensa. Ainoan kaadon paikassa esitti Janne Mikkelä. Vihavainen spinnaa jälleen. Mutta Jukka Niskanen tulee paikkaan aivan ylikovaa. Varoitus päälle! 10-15 senttiä paksut koivut eivät olleet mitään, kun oppelaskoina tuli katto edellä päin niitä. Turvakaaret eivät tällä kertaa toimineet aivan niin kuin on oletettu, vaan painuivat kasaan ja kuljettaja jäi pahasti puristuksiin katon ja penkin väliin. Näin paikalle tarvittiin sitten raivauskalustoa. Ensimmäiseen paikalle saapunut B-junioreiden kupsarjaa johtava Eino Hamari pysäytetään ja hän vie viestin maaliin avun tarvitsemisesta. Ambulanssi ääni kuuluu, mä soitin aluehälytyskeskukseen ja soitti takaisin sieltä jo.
Kyllä se siitä. Toivottavasti. Mä soittelen, jos tää pätkä peruuntuu jo. Viime käden tietojen mukaan kuljettaja on päässyt jo kotihoitoon ja odottaa malttamattomasti pääsyä sitten modifioidun avomalli Askonansa kimppuun. Mauri Kuosmanen heittää 360 astetta suorin vartaloin. Ei perätielle vai? Seuraava kuvauspaikkamme tulee erikoiskokeen 2 loppupäästä. Siellä on yllättävä hyppyri, mutta katsotaan kumpi lentää pidemmälle, Kuosmasen kypärä vaiko autot erikoiskokeen 2 hyppyrillä. Pyörät ovat hieman linkussa ja auto lähtee heittelehtimään. Romuakin on ilmassa. Yleisö seisoo alastulon jälkeen noin 50 metrin päässä molin puolin tietä. Jos tuota auto olisi lähtenyt sitten karkaamaan pois kuljettajan hyppysistä teknisen vian takia esimerkiksi, niin kyllä siinä olisi tullut todella kiire yleisöllä poistua paniikinomaisesti toistensa ylitse, jotenka välttäkää noita hyppyreiden alastulon paikkoja, please. Yleisö kävi mittaamassa Himasen hypyn ja sai tulokseksi 23 metriä. Se ei suinkaan ollut kuitenkaan tämän paikan hyppyennätys. Ennätykset liikkuvat siinä 30 metrin tuntumassa ja korkeutta oli reilu metri. Tekninen vika saattaa helpostikin seurata tällaisen hypyn jälkeen, kuten huomaatte tästä Pasi Laaksomaan esityksestä. Ja pyörä sinkoilee aivan sitten minne sattuu, tällä kertaa onnekkaasti yleisöstä ohitse.